Oletko koskaan nähnyt näin pientä eläintä pelottelemassa itseään paljon suurempia? Salastagia. Vaikuttaa siltä, että sana mäyrä nimessä tuo mukanaan supervoimia. Mäyrät eivät ole vain raivokkaita, vaan pienestä koostaan huolimatta ne hallitsevat eläimiä kuten kojootteja, karhuja, pumoja, käytännössä ketä tahansa, joka sattuu niiden tielle, ja ne tekevät sen uskomattoman helposti, niin että löykasi loksahtaa. Ja tänään pääset näkemään sen omin silmin. Kalkkarokäärmeet ovat toisenlaista kauhua, jonka kanssa villieläinten on selvittävä. Ne ovat hyvin hiiviskeleviä, erittäin myrkyllisiä, eivätkä koskaan ikinä pakene tappelua. Mutta kuten kaikki tietävät, aina on olemassa vielä suurempi ja vaarallisempi saalistaja. Ja se saalistaja on tietysti määrä. Tämä raukka käärme sattui törmäämään sellaiseen, ja näin siinä kävi. Onneton käärme kohtasi määrän, emme tiedä, tapahtuiko se vahingossa vai seurasiko se sitä, mutta totuus on, että määrä tappoi sen ja leikki sen elottomalla ruumiilla kuin lapsi uudella lelulla. Luultavasti se lopulta myös söi sen. Kalkkarokäärmeet ovat toisenlaista kauhua, jonka kanssa villieläinten on selvittävä. Ne ovat hyvin hiiviskeleviä, erittäin myrkyllisiä, eivätkä koskaan ikinä pakene tappelua. Mutta kuten kaikki tietävät, aina on olemassa vielä suurempi ja vaarallisempi saalistaja. Ja se saalistaja on tietysti määrä. Tämä raukka käärme sattui törmäämään sellaiseen, ja näin siinä kävi. Onneton käärme kohtasi määrän, emme tiedä, tapahtuiko se vahingossa vai seurasiko se sitä, mutta totuus on, että määrä tappoi sen ja leikki sen elottomalla ruumiilla kuin lapsi uudella lelulla. Luultavasti se lopulta myös söi sen. Tämä puma onnistui väijyttämään määrän ja yllättämään sen, mutta juuri ratkaisevalla hetkellä määrä oli paljon nopeampi ja pääsi karkuun. Pian paikalle ilmestyi toinen puma, ja kaksikko yritti hyökätä määrän kimppuun yhdessä, mutta määrä oli uskomattoman nopea ja pystyi välttämään kiinni jäämisen. Oli todella hupaisaa nähdä näiden kahden puman yrittävän tavallisia temppujaan tätä pientä, tinkimätöntä ja raivokasta hirviötä vastaan. Tässä videossa koira yrittää ottaa vallan määrän yli, mutta vaikka se on piirittänyt eläimen, rohkea määrä ei hätkähdä. Nopealla reaktiolla se käy vastaiskuun ja pakottaa koiran väistämään. Yhtäkkiä toinen koira liittyy taisteluun yrittäen tasoittaa tilannetta. Mutta jopa kaksin ne ovat selvästi alakynnessä. Määrä torjuu molemmat koirat päättäväisyydellään ja oveluudellaan hämmästyttävän helposti. Hulatamasti kaivaresan American mera tormasai utiliazin puman. Kissa-eläin, jota tämä pieni saalistaja kiinnosti, teki virheen ja tuli liian lähelle. Määrä, joka ei pidä yllättävistä vierailuista, kääntyi ja päästi ilmoille murinan, joka saisi jopa demonin Kalpanimen. Se syöksyi puman kimppuun, ja tämä päätti hyvin nopeasti, ettei halunnut olla osa tätä tappelua. Suuri kissaeläin, ei enää niin suuri, vetäytyi kiireesti häntä koipien välissä ja jätti määrän jatkamaan kaivuutaan. On aina huvittavaa, kun suuret kissapedot yrittävät pelotella muita eläimiä ja päätyvät itse huomaamaan, etteivät olekaan suurimpia eivätkä vaarallisimpia. Tässä klipissä näemme pitbullin, joka yrittää epätoivoisesti löytää tavan hyökätä määrän kimppuun, mutta kuten voi nähdä, määrän puolustus oli läpäisemätön. Se ei päästänyt koiraa silmistään eikä antanut sen kertaakaan päästä selkänsä taakse, ja kaiken perusteella pitbull oli liian pelokas kohdatakseen määrän suoraan edestä. Jossain vaiheessa koira yritti pientä hyökkäystä, mutta määrä vastasi vastaiskulla, joka sai pitbullin perääntymään. Nauttiessaan rauhallisesta kävelyretkestä metsässä joukko koiran omistajia ei tiennyt lainkaan, että heitä seurasi pieni, mutta varsin vaarallinen eläin. Episocialinen Myra vilkaisi porukkaa ja päätti, että oli aika lähettää heidät kotiin. Se rynnisti eteenpäin kuin Tanki katsi tukasti tunkalajoisa. Näemme, että yksi koirista haukkui, mutta sen
Omistaja yritti estää sitä hyökkäämästä määrän kimppuun. Aistiessaan uhkan omistajat. Pati visasti vetar o telhado coirança pois paikauta. Määrä jatkoi kuitenkin. Etenemistään tehden selväksi, että kyseessä oli yksityispileet, joihin he eivät todellakaan olleet kutsuttuja. Kaos alkoi, kun ruskea karhu yritti osoittaa ylivoimansa riidanhaluiselle. American Merrill. Karu, totnet olamon pomo, agiteli voivansa pelotella pienen. Vastustajan muutamalla murinalla ja kynneniskulla. Mutta määrää ei olisi voinut. Vähempää kiinasta. Vaikka se perääntyy muutaman askeleen, se pysyy lujana ja katsoi jättiläistä kuin tämä olisi ollut vain hieman ärsyttävä kärpänen. Sitten, liikkeessä, joka sai karhun löyän loksahtamaan, määrä syöksyi valtavaa saalistajaa kohti. Suuri eläin joutui yllätyksenä tulleen nopeuden vuoksi keskeyttämään hyökkäyksensä. Myra ei kääntänyt selkäänsä karhulle sekunniksikaan, sillä se tiesi, että tämä oli sen ainoa tilaisuus hyökätä, eikä aikonut haaskata sitä. Toiminta on vasta alkamassa, joten jätä tykkäyksesi ja tilaa kanava ennen kuin siirrymme kauan odotettuun päätaisteluun. Tunkeutuessaan paikkaan, johon sen ei olisi kannattanut mennä, yksi utelias koira törmäsi määrään, joka halusi vain hoitaa omat asiansa. Määrä ei ollut lainkaan vaikuttunut tunkeilijasta, se huomasi koiran kiertävän sen taakse ja käytti tämän yhden varomattomuuden hetken hyväkseen opettaakseen sille käytöstapoja. Se syöksi koiran kimppuun ja iski hampaansa tämän lihaan jättäen arven, jota tämä ei koskaan annoteisi. Koiran onnistuessa kivunuudon säätelemään rimpuilemaan irti se huoksi. Takaisin sinne, mistä oli tullutkin, luultavasti vannoen, ettei enää ikinä sekaantuisi toiseen eläimeen sillä tavalla. Se oli kova muistutus siitä, että joskus uteliaisuus voi puraista suoraan takapuoleen, jos ei ole varovainen. Tässä on toinen klippi, jossa määrä dominoi täysin ilveksen. Ilves toimii ovelasti hän hyppäsi määrän luolaan estääkseen sitä käyttämästä sitä linnakkeenaan. Mutta häiritsikö tämä määrää? Ei lainkaan. Se siirtyy yksinkertaisesti puolustuksesta hyökkäykseen, ajoi verenhimoisen kissaeläimen nurkkaan ja hyökkäsi sen kimppuun. Takoa mata. Ilves tajusi yhtäkkiä, että oli virittänyt ansan itselleen ja loikkasi ulos luolasta yrittäen ottaa tilanteen takaisin haltuunsa. Taistelu ei kuitenkaan jatkunut kauaa, sillä Ilveksellä ei ollut enää minkäänlaista mahdollisuutta määrää vastaan, joka nyt taisteli omassa kolossaan, valmiina kohtaamaan vihollisen kasvotusten. Päättäessään ajattelemattomasti häiritä määrää, joka halusi vain kaivaa itselleen mukavaa pesäkoloa, tämä kojootin typerä uteliaisuus johti suoraan tuskaan. Myra, jolla ei selvästikään ollut leikituulella, hyökkäsi joka kerta, kun Kojootti tuli liian lähelle. Kojootti tajusi tehneensä hirvittävän virheen ja vetäytyi todennäköisesti nopeasti paikalta. Kohtalo päätti pitää hauskaa, kun kaksi sutta luuli pystyvänsä päihittämään yksinäisen Maren. Ylpeinä ja luultavasti nälkäisinä ne hyökkäsivät kahdelta puolelta, varmoina siitä, että niillä oli etulyyntiasema. Mutta määrä ei ollut leikillä liikkeellä. Se erotti kaksikon nopeasti, piti toista hetken jumissa oksien välissä ja teki sitten siirron, joka olisi saanut Sun Tsun ylpeäksi. Toivotaan, että nämä sudet oppivat läksynsä. Uskokaa tai älkää, tämä määrä onnistui pelottelemaan Ilveksen niin pahasti, että tämä antoi sille oman ruokansa, kanin, jonka oli juuri saanut kiinni ja tappanut. Ilvekselle läksyn opettaminen hyökkäyksen jälkeen on yksi asia, mutta sen pelotteleminen luovuttamaan saaliinsa on jo aivan omaa luokkaansa. Tarkoitukseni on, että nämä kissaeläimet ovat yleensä niitä, jotka pelottelevat muita saalistajia ja ryöväävät näiden ruuan, usein paljon suuremmiltakin eläimiltä. Ne jopa tappavat susia kohdatessaan niitä. Nämä määrät alkavat olla jo liiankin voimakkaita ja röhkeitä, vai mitä? Anneksi. Ne eivät pyöri kaupunkien kaduilla
Pahantahtoisen kojo-ottilauman saartamana tämä yksinäinen määrä joutui vaikeaan tilanteeseen. Kojoitit kuvittelivat olevansa niskan päällä, koska niitä oli enemmän, ja ne piirittivät määrän kuin hait haavoittuneen hylkeen. Mutta määrä ei aikonut antautua helposti. Aluksi se piti etäisyyttä, mutta heti tilaisuuden tullen se syöksyy minkä tahansa kojootin kimppuun, joka uskaltautui liian lähelle. Huomatessaan, ettei määrä ollutkaan leikkituulella, kojoitit hajaantuivat nopeasti välttääkseen suoran yhteenoton. On yksinkertaisesti vaikuttavaa nähdä omin silmin, miten nämä kojoitit, jotka aluksi näyttivät niin itsevarmoilta, päätyivät kauhun valtaan yhden ainoan määrän takia. Mutta, jos tämä jo järkytti sinua, sinulla ei ole aavistustakaan siitä, mitä tapahtuu videossa, jonka näytän nyt ruudulla. Täällä, aivan kuten luonnossakin, ei ole toisia mahdollisuuksia. Klikkaa nyt tai menetä tämä tilaisuus ikuisiksi ajoiksi. Ai niin, melkein. Unohdin. Muista tilata kanava ja jättää tykkäyksesi, muuten emme ehkä enää koskaan. Nei toisiam.